No, se on aika huikeeta, että täytyy nostaa hattu, että olisi 18-vuotiaat pojat, niin pystyy heti lähteä liikaa pelaamaan. Se on kuitenkin kova maailma. Ja... Kyllähän jos sut varataan, niin se työ on tehty ja se on sen merkki, että sä oot niinku pelimies. Että... Työnteko ei ikinä, ainakaan tuo Pohjois-Amerikassa, niin väheksytä, että siitä se varmaan lähtee. Mä oon aina halunnut antaa nuorille semmoisen neuvon, että sulla on aikaa paljon, mutta se menee nopeasti.